Moikka, mä oon Laura Diabetesliitosta, sosiaali- ja terveyspoliittinen asiantuntija. Tiesitkö, että sulla on oikeus hyvään terveyden ja sairaanhoitoon? Meillä on Suomessa potilaslaki, laki potilaan asemasta ja oikeuksista, joka on jo 30 vuotta ylikin ollut voimassa, ja se koskee sekä julkista että yksityistä sairaanhoitoa. No miten ne potilaan oikeudet sitten on? Niin kun tarvitset terveydenhuollon palveluja, niin sulle pitää kertoa, milloin pääset hoitoon, ja sen hoitoon pääsyn määräajoista, eli hoitotakuusta, säädetään erikseen. Ja kun sitten saat terveydenhuollon palveluja, niin sulla on oikeus laadultaan hyvään terveyden- ja sairaanhoitoon sekä hyvään kohteluun. Ja se tarkoittaa sitä, että sinua pitää kohdella yhdenvertaisesti ja mahdollisuuksien mukaan aina huomioida sun yksilölliset tarpeet. Ja tietenkin se hyvä kohtelu tarkoittaa myös sitä, että käytös on asiallista ja asiat selitetään sinulle siten, että ymmärrät ne. Ja sun täytyy myös saada aina olla osallinen siinä hoidossasi, eli hoidon tulee tapahtua yhteisymmärryksessä sinun kanssa. Potilaalla on oikeus saada tietoa paitsi terveydentilastaan, niin myös hoitovaihtoehdoista ja niiden vaikutuksista. Ja kaikki itseä koskevat kirjaukset tulee myös pystyä tarkistamaan. Ja potilaalle tulee myös laatia hoitosuunnitelma, jollei se ole ilmeisen tarpeetonta. Ja diabeteksen ollessa kyseessä, niin aika harvoin hoitosuunnitelman laatiminen on ilmeisen tarpeetonta, koska kyseessä on pitkäaikaissairaus, jossa seuranta ja hoidon tavoitteet asetetaan yksilöllisesti. Ja potilaslakia sitten täydentää käypä hoitosuositukset. Niissä linjataan, mitä se hyvä hoito on. Niihin on koottu ajantasainen näyttö vaikuttavasta hoidosta ja niitä tulisi lähtökohtaisesti noudattaa. Ja vielä yksi tosi tärkeä asia. Suomen perustuslakiin on kirjattu, että julkisen vallan on turvattava jokaiselle riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut ja edistettävä väestön terveyttä siten, kun laissa tarkemmin säädetään. Eli kun tarvitset palveluja, niin et ole kuormittamassa terveydenhuoltoa, et ole vaatimassa liikaa, vaan toteutat lakisääteisiä oikeuksiasi, jotka pohjaa ihan jo perustuslakiin. Jos sitten joku epäonnistuu hoidossa, niin potilaalla on myös oikeus valittaa hoidostaan, ja siitä puhutaan seuraavassa videossa.